Virojoessa parasta on joki ja meri. Täällä on paljon aktiivisia järjestöjä ja yhdistystoimijoita ja tämä on tosi ihana asuinpaikka, missä niin kun lapset voi turvallisesti ja terveellisesti kasvaa, oppia ja kehittyä. Virojoki on oikein mukava ja viihtyisä kylä. Muuttakaa tänne. Mielestäni täällä on hyvä palvelu, tosi monipuolista. Virojoessa on parasta aktiivinen kyläyhdistys, joka elävöittää tätä kyläyhteisöä ja tietysti mukavat asiakkaat.